يا نفس إن لم تظفري. No siis onhan se itsestään selvää, että on meillä kaikilla pakko olla luoja. Onhan koko universumilla pakko olla luoja. Miettikää nyt, jos mä otan jonkun erittäin yksinkertaisen esineen, niin kuin esimerkiksi ihan perus terässormuksen, ja kysyn, että onko loogista, että tämä on muotoutunut tähän itsestään miljoonien vuosien aikana tähän muotoon. Jokainen looginen ihminen sanoo ei. Se ei ole mahdollista, se ei ole loogista, se ei ole järkevää. Jos mulla on puinen pöytä, jonka päällä on keraaminen kukkaruukku, ja mä kysyn, onko loogista, että tämä pöytä on muotoutunut tällaiseksi, ja tämä ruukku on muotoutunut tällaiseksi itsestään ilman, että kukaan on tehnyt niitä miljoonien vuosien aikana. Kuka vaan looginen ja järkevä ihminen vastaa, ei. Tämä ei ole järkevää, tämä ei ole mahdollista, tämä ei ole loogista. Joten miten sitten on loogista tai järkevää, että ihminen, joka on epäilemättä paljon hienostuneempi ja monimutkaisempi luomus, miten on loogista, että ihminen on miljoonien vuosien aikana vaan itsestään tullut tällaiseksi kuin se on? Se ei ole loogista. Se on katastrofi, että niin moni ihminen maailmassa ei tiedä omaa alkuperäänsä ja tiedä omaa luojaansa. Mä uskon, että monella suomalaisellakin ne tietää sanan Allah, ja niillä on ehkä joku käsitys sanasta Allah. Mutta mikä käsitys tää sitten on? Mä uskon, että monilla se on erittäin väärä käsitys. Monet ehkä ajattelee, että Allah on terroristien jumala, tai arabien jumala, tai pelkästään muslimien jumala. Mutta todellisuudessa Allah on meidän kaikkien jumala, myös sinun, joka katsot tätä videoa tällä hetkellä. Allah sanoo Koranissa: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Allah. Ei ole muuta palvonnan arvoista Jumalaa paitsi hän, ikuisesti elävä, ylläpitäjä. Häntä ei ota valtaansa väsymys eikä uni. Hänelle kuuluu se, mikä on taivaissa ja maan päällä. Kuka voisi mahdollisesti puolesta puhua ilman hänen lupaansa? Hän tietää, mitä on heidän edessään ja mitä on heidän takanaan, ja he eivät käsitä mitään hänen tiedostaan, paitsi sen, mitä hän suo. Hänen istuimensa käsittää taivaat ja maan, ja niiden ylläpito ei väsytä häntä. Ja hän on ylhäisin, mahtavin. Tuo on Koranin mahtavin jae, sillä se on kuvaus Allahista, hänen mahtavuudestaan ja ylhäisyydestään. Ja tässä jakeessa myös kerrotaan, että Allahissa ei ole mitään vikoja tai puutteita. Allah ei voi väsyä tai Allah ei voi nukahtaa. Koska jos Allah voisi nukahtaa, niin koko universumi tuhoutuisi, koska Allah ylläpitää koko universumia. Allah sanoo Koranissa myös: ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا. Ja älä murehdi heitä, jotka rientävät vääräuskoisuuteen. Todella, he eivät ikinä tule satuttamaan Allahia yhtään. Ja Allah sanoo myös: إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. Todella, he, jotka vaihtavat uskoa vääräuskoisuuteen, eivät ikinä tule satuttamaan Allahia yhtään, ja heille on kivulias rangaistus. Allah on täysin ainutlaatuinen, eikä ole mitään hänen kaltaistaan. Allah sanoo Koranissa: "Leisa kamithlihi shay
wa huwa as-sami'ul basir. Ei ole mitään hänen kaltaistaan, ja hän on kuuleva, näkevä. Mikään ajatus, mitä käy meidän mielessä, ei ole Allah. Me ei voida ajatella, minkälainen Allah on, koska ei ole mitään hänen kaltaistaan. Myöskin Allah on yksi. Allah on yksi ilman toista. Allahilla ei ole kumppaneita. Allahilla ei ole lapsia. Allahilla ei ole mitään toista Jumalaa hänen kanssaan. Allah on vain yksi. Yksi Koranin tärkeimmistä suurista on surat al-Ikhlas, eli rehellisyyden suura. Sillä se kuvailee Allahin ykseyttä. Sen takia se on yksi tärkeimmistä suurista. Allah sanoo Koranissa: Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sano, hän on Allah, yksi. Allah, kaikkien tarvitsema. Hänellä ei ole jälkeläisiä, eikä hän ole syntynyt, ja ei ole hänelle ketään vertaista. Allahin ykseys lukeutuu 3 eri kategoriaan. On tauhid al-uluhiyya, joka on Allahin ykseys jumaluudessa. On tauhid ar-rububiyya, joka on Allahin ykseys valtiudessa ja herruudessa. Ja on myös al-asma'u was-sifat, eli Allahin ykseys hänen kaunissa nimissään sekä ominaisuuksissaan. Näitä kauniita nimiä ja ominaisuuksia on joka puolella Koranissa. Ja mä nyt resitoin teille muutaman jakeen, insha Allah, jos Allah suo. Mä resitoin teille nyt muutaman jakeen, jossa Allah käyttää näitä kauniita nimiä kuvaillakseen itseään. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Ja he, jotka tekivät maastamuuton Allahin vuoksi, ja sitten heidät tapettiin tai he kuolivat. Allah varmasti antaa heille hyvän ylläpidon. Ja todella Allah on varmasti paras ylläpitäjistä. Hän varmasti myöntää heille sisäänpääsyn, johon he ovat tyytyväisiä. Ja todella Allah on varmasti tietävä, kärsivällinen. Tuo on niin,
ja kuka kostaa samankaltaisella vahingolla kuin se, millä häntä on vahingoitettu, ja sitten hänelle on tehty vääryyttä uudestaan. Allah varmasti tukee häntä. Todella, Allah on varmasti armahtava, anteeksi antava. Tuo on siksi, koska Allah sulattaa yön päivään ja sulattaa päivän yöhön, ja koska Allah on kuuleva, näkevä. Tuo on siksi, koska Allah on totuus, ja se, mitä he kutsuvat hänen lisäkseen, on valhetta, ja koska Allah on ylhäisin, suurin. Etkö näe, että Allah lähetti taivaalta alas vettä, ja maasta tulee vihreä? Todella, Allah on varmasti hienovarainen, tietoinen. Hänelle kuuluu, mikä on taivaissa ja mikä on maan päällä. Ja todella, Allah on varmasti omavarainen, ylistetty. Etkö näe, että Allah on alistanut teille sen, mikä on maan päällä, ja laivan seilaamassa merellä hänen käskystään, ja hän pitelee taivasta, ettei se putoaisi maan päälle, paitsi hänen luvallaan. Todella, Allah on ihmisille varmasti ystävällinen, armollinen. Tämä on jotain miettimisen arvosta. Mikä on meidän alkuperä? Kuka on meidän luoja? Allah sanoo Koranissa, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna hadihi tadhkiratun faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Todella, tämä on muistutus, joten kuka tahtoo, ottakoon Herransa luo tien.